oot kiinni tiukasti. Pientä eroa siinä on nyt tähän selvästi, kaksi hiittiä kärjessä, sen jälkeen neljä ja pientä taas eroa siellä. Eli nyt taistellaan näistä viimeistä sijoista, palkintopallisijoista. Toki hiihtäjät eivät todellakaan halua, että sinne tulee 8-19 hiihtäjä noille viimeisille mutkille, mistä puhuitkin. Siinä selvästi tekivät myös todella nopealla vaiholla vuorovetoa, eli pyrkivät pitämään kovaa vauhtia ja irrottautumaan kahdestaan irti näistä muista. Ja onkin jälleen kerran myös sitä, että nuo Team Ragden sukset ovat huikeassa kunnossa. Ja ensimmäinen kerta, kun hiihtäjät niitä kehuvat. Ja tietysti siellä on tuo Magnar Dahlen mystinen suksipakka. Hänellä jos joltain löytyy noita suksia, Fisserin suksia. Max Novak ja Andreas Nygaard pienellä karkumatkalla tällä hetkellä, kun enää reilu 4 kilometriä on maaliin. Ja kyllä nyt vedetään viimeistä. Nyt tiedetään, että nyt ei pitää periksi antaa yhtään, ja Max Novak tietää, että hän on tämän aikaisemminkin tehnyt monta kertaa juuri rullahiihteessä, kuten mainitsinkin. Tämä oli hänen taktiikkansa viime vuonna, ja tietysti Nygaard tietää, että yhdessä heidän on tätä vedettävä, jos he vielä haluavat tästä karkuun. Tietysti jos loppusuoralle tullaan, niin ehkä kenen kovinkaan monella ole epäselvää, kumpi näistä hiihteistä on ennakkosuosikki. Pieni selkeä ero tuossa on, että täytyy muistaa, että kun on alamäkiosuudella, tuolta on vaikea ottaa myös kiinni, koska vauhti on niin kova. Joo, ja sitten kun mietitään näitä miehiä, että tällä keulalla on, niin heillä on molemmilla kyky hiihtää todella kovaa, nimenomaan tämmöisiä pätkiä, ja siitä kertoo myös se, että he ovat niin kuin rullahiihossa hyviä, eli sitä maksimivauhtikapasiteettia on todella paljon. Ja etenkin juuri tämmöisellä tekniikalla, kun mennään alavaa nopeatakin, jolloin mennään vähän niin kuin ylikierroksilla, pystyvät pitämään tekniikan, niin kuin pitkänä miehenä pystyy pitämään tekniikan hyvin kasassa. Se on nähty monessakin kilpailussa. Moni varmaan muistaakin tuon toplaskorttina muutama vuoden takaa jo tuon Petter Eliassenin pitkänkin karkumatkan kiinni juuri siinä lopun laskuosuuksilla, jolloin jätti Mottenelli Pedersenin taakseen. Ja samaan aikaan naisten hiihdossa he ohittavat tuolla jo pudonneita miehiä, edelleen kolme. Nämä kolme samaa naista tällä kertaa tehdään kyllä aika vahvasti, kuten aikaisemmin jo toimikin esille, yhteistyötä näiden kolmen välillä. Tuo on ero kasvanut jo kohta melkein minuutti 40 sekuntiin.